Joo, moikka kaikille. Mun nimi on Clash Royale Boy ja älkää nyt välittäkö, jos tää video on tosi huono, koska tää on mun eka video. Niinku ihan mistä aiheesta niinku vaan. Mutta käyksette sitten, että tänne sen laiteta mitään. Ai niin, on tuonut olla täällä, kun mun kaveri katsomassa täällä otan, niin ei oo vielä asuoda enää. Fiiliksistä jos voitat. Kun mä veikkaan, että mä voitan, kun mä otan vähän paremmin. Showtime! Okei, sä sait torniin. No elitebarbarit vaan karkaa noita minioneja. Vedä ihan normipatuja. Okay. Mut nyt jos mä tän häviin, mä tipun areenaan. Tiputko? Tipun. Jos mä häviin. Kannattaa pelaa vaan loppuun kuule. Tämä ja tämä. Tämä. Ei ollut kovin hyvä hyökkäys. Vaikeena saa. Oh my god. Kyllä sä on voitot. Ehkä kotiet. Mä saan kyllä nyt sen melkein. Onneksi vaan melkein. Mun laskelmien mukaan siinä menee enää koko elinaika. Okei, mä hävisin. Mikä fiilis kun tiput areenaan? En mä tiedä. No et välttis nyt silti. Sit sun kannattaa pitää vaan lisää battleja, et sä saat pokaaleita. Heppa. Kyllä sit on varmaan voita. Jep. Etköhän sit on voita? Magic. Sulla on vähän parempi toi lisää. Okei, me hävittiin toi torni. Sieltä tulee Älä kans hävitä tätä elite isoa. barbaarit. Ai. Pating. Pom. Miksi mä tein pom? No hihihihi. Kapoo. Hihihihi itselles. Wow.
tosissaan. Se vastasi ja mikä helppo. Ei tällä ole ikinä mitään helppoa. The Champions Run. Okei, mä hävisin. Miltä tuntuu, kun menikö siinä ihan eka aloituksessa? Ai tippumalla. Niin. Ei, mä hävisin. En hävinnytkään tätä turnia. Se mua ärsyttää. Okei. Sinne meni Areena 6. Siis 7. No mut hyvä, että sait tän vidille. Voit muistella, että näitä on vanhoja aamuja. Tai mitä? Miksi se pistää tämmösen raikarin kuvan, vaikka se voitti? Outo hetki. Okei, kokeile 5. Se on huono jätkä. Oho! Mitä? En tippunut vieläkään. Et tippunut vieläkään. Jos sä katsot tän videon, niin sinä oot huono jätkä. Tosi huono jätkä. Älä. Ja sit jos sä katsot tän videon, niin muista pistää like. Älä. Okei, tällainen video tällä kertaa. Se on moi.